Tää tehdään possutortillat ja raparperimansikkarahka. Laitetaan lihat tänne pikkuhiljaa jo paistumaan, niin saadaan herkullinen täyte aloitettua. Lihat on nyt ruskistettu ja tuollainen kaunis pieni väri. Ja se ruskistaminen on senkin takia tärkeää, että saadaan vähän lisämakua siihen ruokaan. Nyt lisätään sitten kasviksia. Ja sitten takokastiketta. Ja nyt koska kasvikset on jo esikeitetty, niin nyt riittää, kun ne tässä hyvin lämpenee. Ei tarvi kovin montaa minuuttia haudutella. Nyt sitten päästään täyttämään näitä herkkuja. Pistetään salaatin lehteä ensin tänne pohjalle. Tässä on jääsalaatti ja Amerikan salaatti käy hyvin, mutta ihan tämmöinen perinteinen lehtisalaatti ehkä vähän turhankin hentonen, koska tää tulee lämmin massa päälle, niin se ei välttämättä niin hyvin siinä sitten kestä sitä kovaa lämpöä. Ja kannattaa mikrossa lämmittää etukäteen nämä tortillat, niin se on ehkä helpoin tapa sitten. Jos ne on ihan täysin kylmiä, niin se helposti vähän jäähtyy. Sitten laitetaan juustodippiä. Ja pikkasen tomaattia. No ja tehdään tällä kertaa näin, että näytetään kauniisti tämä täyte. Siirretään suoraan tuohon lautaselle se vaan näin. Sitten toinen siihen viereen. Laitetaan pari dippiä vielä tuohon lisäkkeeksi, niin sitten tulee sinne täydellinen makukokonaisuus. Vähän juustokastiketta. Ja sitten jalopeenoja. Ja näähän on sellaisia, että jokainen sitten oman maun mukaan voi lisätä tuohon kuinka paljon haluaakin. Nyt tehdään sitten se rahkajälkkäri. Eli täällä on vaahtoutuva vaniljakastike. Hyvin nopeasti vaahtoutu. Pikkasen aikaa jaksaa pyöritellä vaan, niin hyvää tulee. Sitten laitetaan raparperisosetta, koska tästä voi tehdä oikeasti ihan mitä vaan. Vaikka puuron joukko on erittäin hyvä aamupalalla, mysliä ja vähän raparperisosetta, niin toimii tosi kivasti. Sitten laitetaan vielä yksi aineosa, ja se on rahka. Sekoitellaan tasaiseksi, ja tämä ei tarvitse mitään erillistä sokerin lisäystä edes, että menee ihan näin. Tämän jälkeen sitten mulla on lasin pohjalla vähän jo mansikkaa valmiina. Valutellaan vähän rahkaa tuohon päälle. Ja taas reilusti tuoretta mansikkaa tuohon pinnalle. Jos haluatte joskus miettiä, mitä tämän raparperisosen tilalle voisi käyttää tässä samassa ohjeessa, niin käyttäkää lastenruokasoseita. Siellä on paljon erilaisia makuvaihtoehtoja ja ne käy tosi hyvin tähän samaan reseptiin. Tässä herkut tänään. Me nähdään huomenna. Moi moi! To be continued.